Ja näin, sitten on perjantai aamulla. Aamu lähdemme Kilpisjärveltä Muonioon Ruotsin rajaa pitkin. Yes, yes, yes. No niin. Tuli taas äsken, ettei nähnyt mitään. Ei mitään nähnyt. 45 kilsaa meet ja vittu yrität katsoa, että onks tässä jälkissä. Mulla on suksi meni sellaseen vanhaan suksen jälkeen itseasiassa kiinni, kun nyt on oikein pelätty. Huljen! Siikavuopio. Thank you.
Näin tässä. Mäkin meinasin lähteä eteenpäin, mutta sitten sieltä tuli auto. Joo, se. Anu lähti samaan aikaan. Takavista. Oli aika hyvällä siellä. Mulla oli väärinpäin. Mä oon melkein perillä. Joo. Kohta me noustaa taivaisiin. Me lähdetään laajalla, me vaan poltellaan tupakkaa. Joo. Nyt me jää ehtuvasti. Mitä tästä kaupasta ei löydy, sitä ei todennäköisesti tarvitse. Täällä on siis tavaraa aika hyvin. Kaikenlaista hieno taskumatteja. Täällä vei. Täällä on vaikka mitä. Ha ha ha. Täällä sukkia, puseroita, kliisejä, hattuja. Hei, tää tähän mä ostin hatun. Ui, ui. Tässä keukkatakit. Hetkinen. Viime hetki lyö kukaan. Täällä on kuksia. Täällä on kaksi vessaa, niin siinä alhaalla laatikko. Otetaanko porosalaa? Otetaan vaan. Ja näin pääsimme maaliin Muonion seolle, missä yövymme ensi yömi ja sitten lähdemme Etelä-Suomeen. Tällainen matka. Oli vähän sellainen tämmönen harmaa päivä koko päivä, mutta aika vaihtelevaa reittiä, mutta oli kyllä sitä aika pitkää samantapastakin, että meinas ihan nukahtaa. Joo, semmonen reissu.